Ihanaa joulua! Tänään me pelataan Go Supermodelia. Siis olisitte nähnyt oikeesti mun ilmeen, kun mä kuulin tästä, koska Go Supermodel on mulle tärkeä paikka. Tänne ei varmaan pääse vanhalla käyttäjällä, mä oon aika sata varma. Siis tää sivu mä en niinku... Tipi 5. Mun nimi oli Tipi 5. Model name does not exist. Tää on niin outoa. Mä pelasin tosiaan nimellä Tipi 5 ja se oli mulla ihan alusta asti. Välillä tein feikkikäyttäjiä, mä esitin poikaa. Menin sitten, tein tämmösen foorumin, jossa kirjoitin tyyliin, että etsin tyttöystävää. Niin mä olin vaan silleen, tai siis nyt jälkeenpäin mietittynä miksi. Mut ette voi väittää, että ette ole tehnyt tota. Joku on ottanut pinkkupinsku nimen. Original. So you can get to know Go Supermodel. Anteeks nyt vaan, mut mä kyllä tiiän. Siis kauheus mä jään koukkuun tähän. Onks saaks mä nää kaikki lahjat? Siis tää... Ei vitsi, tää on... Shut the f**k. Original nimi Tipi 5. Never forget. Otetaan tommonen. Safe page. Siis mä oon ihan sikaruma. Ei siis pahalla jos joku näyttää tää. Mut tää nyt ei sovi tänne. Nää games, jos täällä on nää vanhat... Eiks mä pääse peleihin vielä? Pelit on se juttu. Miten mä saan mun feimeyttä sitten eteenpäin? Mulla ei ole kavereita. Hei, mitä mä voin tehdä täällä? Mä lähetän vaan ihmisille kaveripyyntöjä. Mä oon f***ing ugly ass. I need is not looking for any new friends or best friends right now. Ok, kuka sä oot? New friend! Yeah! 4 kaveria. Sehän käy helposti. Pitää vaan uskaltaa. Tinke pelas Go Supermodelia. Miksi Tinke sai rahaa? Tää on ihan paskapeli. We have logged you out while we make some updates. Siis mä tuli äsken joku tommonen päivitys. Mä olin ihan silleen, voi hemmetti, että mä en saa tehty niinku YouTube-videoa tästä, että mä olin odottanut tätä päivää. Nyt! Mulla tuli näköjään niinku, ainakin tää tuli takaisin. Nyt näyttää samalta kuin Tinke lähti. Mä olin ihan helvetin vihane äsken. Mulla oli niinku vipit aina. Mä pyysin äiti ostaa mulle vuoden vipin ja sit mä olin niinku ihan sikapitkällä. Me pelattiin aina silleen, että minä ja Eerin tultiin kotiin, niinku siis meille. Mentiin molemmat eri koneelle, mä menin mun iskän työkoneelle ja sitten Eerin oli mun läppärillä tai mun äitin läppärillä. Ja sit me pelattiin, se oli ihan sika hauskaa. Nyt katsotaan, siis täällä oli yhdet hiukset, jota ei myyty kaupassa enää. Ja mä ostin ne 10 000 Go Super... Mikä ton rahan nimi oli? Mä muistan, paljon toi yksi vuosi maksaa 90 €. Mä oon ollut ihan kauhea ihminen, kun mä oon pelannut tätä peliä. Mä tein kaikkeni, että mä saan niin kun hyvät massit ja niin kun saan ostettua kaikki. Mä pelasin ihan sikan pelejä yömmäs, mutta mä tein ihan kamalia asioita. Esimerkiksi mä huijasin... mä huijasin ihmisiä silleen, tai siis se oli mun ei ollut tarkoitus alun perin huijata, vaan se oli mun oikeesti niinku hyvää hyvyyttä, niin mä halusin tehdä sen. Oli tämmönen kivennäisvesi-brändi, jolla oli, että lahjoitetaan aina tietty rahamäärä yhdestä pullosta Afrikkaan, tai lahjoitetaan vettä Afrikkaan, tai jotain tämmöstä. Niinku, mä en tiedä, oliko se Unicefin kanssa vai kenen kanssa se oli se niinku, hyväntekeväisyyskamppis. Mä sit sain siitä idean, että ei vitsi, että mä teen hyväntekeväisyyttä. Joka kerta, kun ihmiset ostaa mun lehden, jonka mä tein, niin mä käyn ostamassa yhden pullon. Mut mä en kerro sitä siinä lehdessä, että mä ostan sen pullon, vaan mä sanon, että mä ite lahjoitan rahaa. Ei vaan siis vettä Afrikkaan. Eihän se käy järkeen. Tai silleen, että en mä voi... Mä en itse, mulla ei ole resursseja lahjoittaa vettä Afrikkaan. Mä olisin voinut sanoa, että mä lahjoitan vaikka rahaa Unicefille. Mut mä sanoin, että mä lahjoitan vettä Afrikkaan. Se lehti maksoi sit 100, eli sen maksimimäärän tota Go Supermodel rahaa. Mulle mä sain ihan sikan rahaa, mut sit jengi alkoi epäillä, oli silleen, että et sä oikeesti lahjoita niitä rahoja. Ja sit tyyli poistettiinko se mun lehti tai jotain. Okei, mä laitan tän. Täydellinen. I need shoes. Nää maksaa nyt jo puolet mun rahoista. Mitä mä muistan? Vitsi mä muistan nää! En siis mä vihasin näitä. Tosi monella oli nää. Oh my god, mikä tukka. Okei, okay, juu. Miksi nää on näin halpoja? Ei kun aina on timantteja. Mulla ei oo timantteja. Mä en tykkää mun naamasta. Mä kauan vaihtaa mun naamaa. Out of stock. Miten voi olla loppuun myyty netistä? Mistäkin hienot hiukset on näin kalliita?
Okei, no niin, se elämä toimii kyllä. Hei, mä voin ostaa naamoja. Junan kalliita. Tässä oli joku ihan sikahalpa, hei. Mennään näillä. Ja tätä väriä voi vielä vaihtaa. Tää on ihan täydellinen, me mennään tällä. Otetaan kahvikuppi. Okei, toi kahvikuppi, me halutaan tää. Okei, me tarvitaan vähän lisää rahaa. Ostaan nää. Okei. Okay. Sit kaikki helvettiin. Noin. Okei, mennään tällä. Tää on ihan täydellinen. Nyt onks täällä pelei? Yes. Ootteko te pelannutko supermodelia ennen? Tai niinku aikaisemmin? Mä olin aivan siis hulluna tähän. Mua huijattiin kerran. Joku huijas mut ostamaan sille semmosen häämekon. Et hei, osta sä tää mulle. Et mä en niinku jotenkin pysty ostaa. Et lahjota tää. Niin mä ostan sulle jotain samalla hinnalla. Se otti mekoja. Esti mut. Mä oon, se kertoo paljon mun sinisilmäisyydestä. Eiks mä ookin niinku taiteilijasielu? Ja sitten tehdään nuoli, että mikä toi on? Mä en tallentanut mun luukkia. Noin. Oho, en mä nyt kaikkia halua päälle. Hei, apua! Miks tää on näin vaikea tehtävä? Aa, mun piti mennä tästä. Lol. Noniin, elikkä mä oon nyt kakkoslevel. Woo! Mä en muista miltä kana näyttää. Nyt tää näyttää ankalta. What white stuff are in the bowl? Ei tosta voi tajuta mikä toi on. Okei, okay, enter your birthday. Woo! Okei, okay, lahjoja. Dance show. Mikä on dance show? Se, ne pelit oli se juttu. Niin sitten kun mä... Tää on ainut peli mikä täällä on, niin on vähän silleen... Jee! Yeah! Tää on pakko olla tee. Ei. Mikä on neuloa englanniksi? Mä en tiiä. On se sit, voi se olla näköjään. Hyvä kun mä... Mä en osaa englantia. No en mä voi tietää. No niin, woo! Näyttää Mersun merkiltä. Ei tää nyt ihan... Eiks se ollut tällainen? Ihan mielenkiintoinen peli, mutta olihan tää siis huomattavasti parempi silloin aikaisemmin. Ja täälläkin on nyt vaan 1800 tyyppiä. Et mä katsoin Tinke-videossa, niin siellä oli 16 000. Siis jos mä pääsisin vaan mun vanhalle käyttäjälle,